No niin, sos terve täältä pyöräretkeltä taas. Joo. Taas ollaan täällä pyöräretkellä. No. Onks toi mun kaveri, mikä tulee nyt tuolta vastaan? En tiedä. Katsotaanpa kohta. Onhan se. Bye. Joo, oota. No niin, sieltähän se tulikin. Kuka sä oot? Olen Jerppo. Hän on Jerppo. Joo. Ja tulen ohi Jopoon. Jopolla. Oho. Lähtee vähän stuntin tynkää sieltä. Viime kerralla oli Arttu, nyt on Jerppo. Ai että kun se vinkuttaa kumia tuolla Jopolla. No niin, elikkä siis sä oot Jerppo. Ja mikä tää... YouTubessa nimeltä Joo, mutta... Mikä tää sun Jopon tarina on? Juu, se ottaa vähän yli 50 vuotta vanha. Ja tulee autosta pois. Mä Jopo on yli 50 vuotta vanha. Joo, ja maalasin tämän tuossa Jerppällä. Minkä värin se oli ennen? Oranssia. Oranssi oli ennen. Sitten pitäis silloin syksyllä oikeesti maalata ja laittaa tarppaa. Joo. Eli semmonen perus entisöinti. Mikäs ton lokarien kohtalo on? Mä nyt venyttymässä tuolla hallissa varastossa. Aion ehkä laittaa sitten paikalle, kun on maanuttaa uudestaan. Joo, mitä täällä tapahtuu? Ketjut. Jopo. Perus Jopo. Kävi Jopot. Juu. Okei. Jatketaan matkaa. Minne mennään seuraavaksi? Mennään tuohon kylmän esteelle ja siellä aloitetaan meidän YouTube-video. Selvä. Mitä taas? Kerropas missä me ollaan. Teboil. Hylätty Teboil. Joka kun tulee kohta seoksi. SEO tai S1. ST1. En tiedä. Veikkatta vähän seoksi. Kohta lähtee mainokset, kun tulee hirveänä noita firmojen nimi. En mä tiedä vielä YouTube näistä. Näin siellä soppailuksi. Ei ainakaan vielä. Kohta milloin lähti rahaa YouTube? Mä luin noista, kun aloitin YouTube, että mitä nää tekee, niin 18-vuotiaana sä voit aloittaa rahan tienaamisen. Joo. Joo. Okei. Mitä täällä tapahtuu? Mikä täällä on? Bomberi. Keitä nää on? Mitä? Keitä nää on? Joo. Inka. Ja punainen sinne taas on kartissa. Joo. Lähtekö koppimönkiä? Ihan sa... Jätettäis kypärä vielä. Vielä siihen. Joho. Pysyykö se? En tiedä. Joo, nähdään S:ssä. Missä me ollaan taas? S-Market. Oh my days. Kiva se sitten editoissa. Niin. Kyllä se oli kun Arttukin oli, niin piti muutaman kerran hävittää äänet niistä kohdista. Me kattaa jonkun jäätymään. Täältähän ne vasta löytyykin. Ja ei ollutkaan. Oh my god.
No, että on tämän kerran. On kallis, mutta no, hyvä. Ja mitä sulta lähti matka? On joka Pahan makuusta. Joo, ja myös. Älkää ostako. Kyllähän tuo uppoo. Multa lähti tämmöset. Joo. Minne mennään seuraavaksi? Japani. Okei, nähdään sieltä. Peitä kamera kädellä. Noniin, mitäs sä sieltä ongit? Juomapullo. Hei, sulla on muuten löysi. Mikä? Miksi tää on tänne? Joo, se elää koske siihen. Se on nyt hyvä. Se on nyt hyvä. Just kumivasaarilla paukkunut siihen loppuun. Ei tarvitse. Pitää olla vielä säädettävissä. No niin, kerrohan pikku storytime, mitä taas kävi. Nyt oli vähän semmonen juttu, että oliko rengas ottamassa tonne runkkon kiinni tuonne noin. Sitten käytiin rohkeisi kysymys talonmieheltä. Tai mikä ne onkaan, joka oli ruoholla. Alkamassa leikkaamaan, niin siltä käytiin kysyä, että saako 15 millistä vähän lainaa. Ja mitä se teki nyt sitten meille? Se laittoi meille sen kunto. Ei meidän tarvinnut laittaa. Sitten jos halusi Halusin lahjoittaa VD40, niin rasvaketju. Niin. Meikällä on ihan 4/5 peliä, mutta joo. Mulla on tää tukijalka on vaan semmonen, mikä ottaa välillä tuonne renkaaseen kiinni, mutta no. Missä seuraavaksi? Teilläkö? Meille mennään, mutta sieltä ei kyllä kuvata videoa. Voi ei. Okei. No joo. Tehdään näin. Nähdään jossain matkalla. No niin, Jerppa. Mitäs me tehtiin? Kyllä. Oli muuten ihan vitsin kommeja. On kuva, mutta en mä laita tänne YouTubeen. Se on yksityisasia se kissa. Ei oo julkinen kissa. Mutta tosiaan, jotkut saattakin jo huomata, että me ollaan vaihdettu pyöriä. Mikäs sulla on alla? Japanilainen mura. Ja meikällä on tämmönen suomalaisvalmisteinen jopo. Onko hyvä aija se? Pehmeä. Joo. Tässä on pehmeä penkki. Se on se arvopäivä. Niin. Ja sitten... No mitäs? Ihan hyvät välitykset tässä vehkissä, mutta... No joo. Katsotaanpa myöhemmällä. Noniin. Minne sä lähet? Kotti. Kotiin. Uudestaan. Joo. Semmonen oli tämä Jerman osuus tässä nyt, niin Kohta on myös synkin osuus. meikä lähtee jatkaa taas tonne kotia kohti, mistä kuvattiin viimekin videossa pätkää. Ja... Onko Jerppa kattonut video? On. Hyvä, totta kai se on kahtonut. Oh. Oi. No niin, uusi otto, eli... Kun accidentti tapahtui. Joo. Joo, meikä lähtee. Älkää roskatko. Joo. Jerppa, milloin seuraavaksi videolle? Ensi viikolla, okei. No niin, se olisi ensi kertaa. Moro! Sinne lähti tyytyväinen jopo omistaja. No niin. Tunnistatte varmaan taas paikan, ketkä on kattonut sen edellisen video. Jos ette ole käynyt katsoa sitä, niin käykää katsoa se, mutta yhdellä täällä hankala. Mutta joo. Ja.
Joku leikkaa tuolla ruohoa. Joo. Ja voi olla takaisin sinne. Joo. Tänään vielä pitää nurmikko leikata. Nyt on siis 30. Onks tänään 30? Tai 29. tai 30. päivä heinäkuuta nyt. Pitää leikata nurmikko. Joo. Mutta sitä ennen niin käydään pelaa vähän tennistä siskon kanssa. Entisen koulun lähistössä. Joo. Kuvattaanpa kotona lopetus. Kiitos kun kahtot videon. Aivan uskomatonta jos kahtot tänne asti. Muista laittaa kanavatilauksen ja noi ilmoitukset päälle. Ja mikä parasta, niin se tykkäys. Se olisi kyllä aika kova sana, jos saattais vaikka 20 likkeä tähän videolle. Mut joo, kiitos kun kahtot. Heippa, nähdään ensi videossa.